Morjesta! Tervetuloa seuraavaan Korrelin uutta videota. Ja pitemmittä puheitta, niin videon aiheena siis on pääaiheena on Battle Mage kautta Royal Battle Mage, ja sitten käydään Mogulveenissä ja sitten kaikkea muuta ja tollasta. Ei nyt mitään ihmeellisempää, mutta pääaiheena kuitenkin tämä Battle Mage sitten. Ja nyt ihan ensimmäisenä käydään taas Doomissa spinnaamassa yksi spin ja katsotaan mitä tulee. Todennäköisesti ei tule mitään, mutta spinnaa nyt kuitenkin. Arvasin, ettei sieltä mitään tule. Se tuli pahan pyöritetty ja sekin taas ihan turhaa. No niin, ja nyt sitten mennään itse aiheeseen. Tosiaankin, Battlemage julkaistiin juuri ja sen saa siis ostettua Ragnarilta, mutta tällä hetkellä sen saa myös tuolta tuosta menuvalikosta ostettua. Siellä on sen nappuli sinne kauppaan, mutta mennään tänne Ragnarin luokse nyt, anteeksi. Niin justiin se, missä se Ragnar muuten on. Ei ole hajuakaan. Onko se tämä jätkä tässä? On. Tämä se on. Clash Shoppi. Ja sen saa tuosta siis ostettua, se maksaa 2000 Adventure Coinsia. Henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että kannattaa mieluummin farmata tuo klassi kuin ostaa Adventure Coinsella, koska se on muutenkin free klassi eikä memberi klassi. Ja sitten sen saa ostettua täältä. Tuosta. Täällä on myös siihen kuuluvat aseet. The Last Redemption AC. Ja sitten on kultaversio. Todennäköisesti vaatii reprankin 10. Ehkä en ole varma. Luulisin, koska se on goldia. Ja sitten on Battle Mage, normaali AC:lla. Sitten on tämä Royal Battle Mage, mikä on ihan samanlainen muuten kuin tämä, mutta siinä on vain tuo nimiero. Eli tämä on siis se Swordhave Rep 10 rank versio. Sitten on Battle Mage Armor. Battle Mage Armor, toinen on AC-versio, Redemption Helmet, Redemption Helmetti, AC-versio, ja sitten Redemption Hood, AC-versio, ja Redemption Hood, Glorious Cloak, ja sitten Glorious Cloak, AC-versio. Näyttää olevan pieni virhe tuossa, tuossa välilyönti, tuossa ei. Ei se selitä sen enempää sitten. Elikäs, käydään nyt tässä välissä ensiksi tuolla Mogulveenissa, jos ei joillekin ole vielä tuttu, eli tämä on tämä paikka. Ja itse täällä olen nämä kaikki shopit avannut jo. Puble Shopin piti tehdä näitä questeja. Nämä tein viime vuonna. Nämä questit, niin sain nämä shopit auki sitten. Ihan ok kamaa näissä on. Katsotaan ne nopeasti. Ne joita kiinnostaa, mutta koska tämä on videon aiheena, niin katsomme myös nämä sinet. Täältä pitäisi saada myös Pumpkin Lord Classin tuolta yhdeltä hirviöltä, se droppaa sen. Mutta se on memberi klassi. Eikö siinä ole mitään sen ihmeellisempää? Koska se on ihan sama. Ja siinä taitaa ollakin Pumpkin Lord. Ei olekaan, se on Elemental Recognizer. Mutta kuitenkin, tässä on questit. Sitten nämä on questeja, ja niitä questeja on lisää näissä taloissa. Näiltä saa niitä. Kuten huomaatte, ne on tehty. Tuolla on nappula, en paina sitä. Täällä pitäisi olla se hirviö, jolta saa sitten sen Pumpkin Lord Classin jossain vaiheessa, kun sen droppaa sen. Muistutan vielä, että se Pumpkin Lord siis on ihan sama kuin Warrior Classi, jos en väärin muista. Niin sillä on samat skillit, eli ei mitään ihmeellisempää. Siinä sitten. Ja sitten. Niin, mitäs täältä näyttää? Ei täältä näytä oikein mitään. Näytä nämä huoneet tästä. Tällainen. Questeja. Paino jostain ihan muusta. Questit eivät ole mitenkään vaikeita, eli ne on helppo tehdä. The Cauldron Sisters. Joo. Kuten ehkä huomasittekin, niin minulla siis on Royal Battle Mage Classi päällä, niin
käytössäni. Ja se on rank 6 nyt. Joo. Mutta joo, täällä paikassa ei mitään sen enempää sitten, niin mennäänpä sitten tähän Royal Battle Mageen, koska siihen menee kumminkin jokuinen minuutti, kun minä siitä selitän. Mutta sitä ennen mennään lairiin, jossa ensimmäistä kertaa yritän tällä klassilla soolota Red Dragonin. Se on hyvä hirviö tuohon sooloon soolotestaamiseen tai testaamiseen sille, että pystyykö sooloamaan jonkun bossin. Jos ei pysty soolomaan pientäkään tai huonoakaan bossia, niin sitten ei pysty todennäköisesti soolomaan pahempaakaan bossia. Mutta ennen kuin tuohon itse hirviön boss-sooloamiseen menen, niin käyn vähän läpi näitä skillejä. Tosiaankin. Ensimmäinen skilli. Tai no, ei mennä skilleihin vielä, mennään siksi tähän. Kuten näette, niin tällä on 57-71 tämä damage range, eli tällä on aika pieni tämä damage range tällä klassilla. Mutta sillä ei nyt ole mitään merkitystä oikeastaan. Itse käytän tällä hetkellä Full of Witchard Enhancementseja, ja voi olla, että vaihdan ne jotenkin vielä. Et laitan esimerkiksi klassin vaikka Luck Enhancementsin. Intellekti siis, se näkyykin tossa, että minulla on aika paljon Witchard Enhancement se on, koska 112 plus 155. Tällä ei ole siis rank 10 passiivista. Rank 10 passiivia, eli jos ei ihan halua huvin vuoksi kehittää tätä rank 10, niin sitten ei kannata kyllä kehittää, koska tällä ei rank 10 passiivia ole. Rank 4 on kyllä. Ja tämä siis vähentää fyysisen iskun damagea, jos joku tekee sinun fyysistä damagea 30% vähentää sitä. Toisin sanoen olet kestävämpi. Ja sitten taas nostaa sinun wisdomia 20%, eli tuota todennäköisesti. Ja spellpower 605, ja no ok, tämäkin riippuu ihan tuosta äijän levelistä ja enhancementseistä, lähinnä enhancementseistä. Mutta mistä sitten Battle Maget saa manaa, niin ihan vaan tästä Battle Mages are rejuvenated by their Arcane Strike, granting them bonus mana with every successful blow. Toisin sanoen, ne saa tästä mana. Every strike is enhanced with Arcane energies that re-energizes the Battle Mage, adding mana per hit. Eli tää korvaa ton autoatakin. Tää on melkein kuin autoatakki. Tää on muuten sama kuin autoatakki oikeastaan, mutta tää antaa sulle manaa. Ja tää on se yksi tärkeimmistä iskuista oikeastaan, tämä autoatakki. Muuten loppuu mana aika nopeasti. Ja tuota noin. Joutuu huomaa, että myös tällä ei paljon attack poweria ole fyysistä. Fyysistä damagea. Magicalia on. Ja siis, katsotaan näitä iskuja sitten. Ensimmäinen isku on Enhanced Blade. Mitä tämä tekee sitten? Niin tämä poistaa näistä näistä muista kolmesta iskusta tämän A, O, E, eli Area of Effect tai joku tällainen. Se oli tämä, se että niinku, se poistaa tämän moneen viholliseen hyökkäämismahdollisuuden, eli sä hyökkäät yhteen viholliseen näillä iskuilla sitten, kun sä käytät tätä. Niin kauan kuin tää on käynnissä, niin sä hyökkäät vain yhteen viholliseen näillä, eli sä et tee kolmeen viholliseen damagea, etkä kahteen vaan yhteen. Eli se poistaa sen AOE-vaikutuksen 12 sekunnin ajaksi todennäköisesti, koska tässä on 12 sekuntia lyöttua. Lisäksi tämä voimistaa noita taikahyökkäyksiä ja sitten tarkkuutta 50%. Sen huomaa kyllä sen, että se damage lisääntyy 50%. Sen huomaa ihan selvästi sitten, kun vertaa noihin AOE-hyökkäyksiin. Ja sitten, mitä seuraava isku tekee sitten? Se tekee damagea kolmeen viholliseen maksimissaan, mutta jos tää on käynnissä, niin sitten se tekee yhteen viholliseen
plus sen 50% voimakkaampaa taikadamagea. Ja sen huomaa kyllä, että se on voimakkaampaa. Itse tee jotain 700 damagea AOE:llä, mutta sitten kun tämä päällä, niin sitten se tekee noin 900 ja ylikin. Tonnin on tullut, iskenyt 1400 parhaimmillaan tällä hetkellä non-kritikaalia. Ja tuota, tämä sitten tekee, no, tämä sitten, tämä tekee tota, oikeastaan tämä on sun yksi tärkeimmistä skilleistä, eli se estää vihollista tota, vähän niin kuin tappamasta sua. Eli sitten kun vihollinen iskee suhun, niin se iskee sun manaan, eli tähän, eikä sun healttiin. Mutta myös tämä sitten pienentää tota manan kulutusta 10 sekunnin ajaksi. Ja lisäksi tämä myös tekee 3 viholliseen damagea siinä samalla, kun sä painat tätä. Paitsi jos tämä on päällä, niin sitten se ei tee mitään. Siis se iskee yhteen vihollisen vastaan päällä. Ja sitten tämä tekee taas voimakas tämä damage 3 viholliseen, ja jos tämä on päällä, niin sitten se tekee vihollisen heikommaksi, ja se vihollinen ottaa 30% enemmän damagea kaikista lähteistä. Eli todennäköisesti tarkoittaa kaikilta pelaajilta. Ja no, mitäs ennen pitemmittä puhetta, niin käydään sitten kimppuun. Kuten huomaatte, manan kulutukset 15, 45, 29 ja 62, aika isot. No, katsotaan sitten, miten tässä käy. Mä yritän soolata tuon ensimmäistä kertaa. Ja lähtee nyt. Tules tänne. Ensimmäisenä siis painetaan tätä. Ainakin itse suosittelen. Taisi mennä ohi. Sitten painetaan tätä. Sitten tätä. Sitten lopuksi vasta tätä. Kuten huomaatte, aika hidasta. Tai no, ei nyt kauhean hidasta, mutta jos tämän pystyy sooloamaan, niin sitten voi ehkä pahemmankin pystyä sooloamaan, mutta tuossa on aika pieni, iso cooldowni tuossa, mikä suojaa sua. Mutta kyllä täällä ihan sooloamaan voi pystyä jonkun. Noin, se oli siinä. Ei siinä kauhean kauan mennyt, mutta siis kyllä tää ihan hyvä boss-olkassi on, jossa saa vaan käyttää. Mutta kuten huomasitte, niin kyllä se aika hankala näytti olevan. Ehkä se johtuu vaan mun enhancementsista tai jotain vastaavaa, mutta se nyt, ei se nyt mikään, ei tän mikään paras boss-olkassi ole, eikä farming classikään todennäköisesti, mutta täytyy sanoa, että tää tekee aika paljon damagea, että paljon damageita tekee kyllä. Sitä ei voi kieltää. Mutta tämä, kuten sanoin, niin tämä manakulutukset ei nyt ole mikään suuri ongelma, mutta tämän skillin cooldowni, niin 45 sekuntia aika pitkä. Saattaa johtaa sinun tappioosi. Mutta joo, ei tässä tarvitse sen enempää olla sitten. Kokeilen uudestaan vielä. Katsotaan, miten käy. Tulisi tänne kissu. Kissimiiri, tule tänne. Tänne nyt sieltä. Katsotaan miten käy. Kuole. Noin. Olen nyt. Joo. Kai se oli sitten siinä. Kiva kun katsoitte. Morjes. Au.